Sähän sanot, on polvet. No polvet. No nyt vaan. No siellähän sitä jo ollaan. Niin. Onko traktori? Joo. No. No kun ei kukaan nyt perkele epätännäistä. Painappa tuo tapikka pohjaan, Tämä? eikö tuo punainen? Tämä? Niin. Noin. Sitten vappalla. Sitten me vähän tästä lämmitetään. Kato ilmet. Tuolta nostolaite. Ollaan sitten varmaan kieltyvä sille, niin osatte vaan ylös, että voit perustaa. Ja 20 vasemmalla eteen. Ei voi olla totta. No kun molemmat, kato 2 polinta on jarrupolinta, niin se... Niin, mutta sitten se ei muistakaan. No ei, no kytki pois, ei se pysy, kytki pois. Ei. Ja taas tuo.